On uuden vuoden päivä vuonna 2014. Alkutalvi on ollut hämmästyttävä vähäluminen, käytännössä lumeton täällä Varsinais-Suomessa. Se mahdollistaa tiineiden uuhien käyttämisen metsälaitumella, jossa ne saavat monipuolistettua talven ruokavaliotaan. Niiden lampolakauden ruokavalio koostuu lehtevästä esikuivatusta säilöheinästä, joka on korjattu viikkoa ennen juhannusta, kauroista, rypsistä, josta saadaan lisävalkuaista, sekä kivennäisestä ja vitamiineista. Täällä metsässä ne syövät mielellään erilaisia varpuja, puiden oksia, havupuiden neulasia ja kaivavat maasta tiettyjä juuria, joista pitävät. Myös kanerva maistuu tiineille uuhille pienissä määrin. Ulkolaidunnuksen mahdollistavat paimenkoirat, jotka vahtivat herkeämättä lampaita metsässä ja avustavat niiden rauhallisissa siirtämisissä lampolalta. Tuon lampaita metsään laitumelle pienissä ryhmissä, joihin ne on jaoteltu odottamaan poikimista. Poikiminen on odotettavissa aikaisintaan 2-3 viikon kuluttua. Lampaat lähtevät liikekannalle, mutta valmas paimenkoira ennakoi sen ja tulee niiden liikesuunnan eteen kertoakseen, että vielä ei ole lupaa lähteä kauemmas. Koska syöminen on kuitenkin selvästi tällä erää päättynyt, lähdetään viemään tämä ryhmä rauhallisesti takaisin lampolaan ja hakemaan seuraava laitumelle. Left away! Hyvä Freija. Nuori koira Freija, 6 kuukautta, toimii stopparina lampaiden edessä, jotta ne eivät rynnistäisi laitumelta lampolaan. Hyvä Freija, hienosti. Sen isoäiti Heili tulee sille avuksi. Heili left. Hyvin. Hyvä. Hienosti Freija. Ja mennään. Mennään. Noin. Koiran tehtävä on antaa lampaille tilaa, mutta jarruttaa niitä sopiviin välimatkoihin, jotta ne eivät lähde ryntäämään eteenpäin. Mennään. Freija. Eteenpäin mennään. Hyvä. Hyvä. Noin, hyvin jarru. Näin matkavauhti pysyy rauhallisena. Välillä vaihdetaan vuoroja. Vanhemmat koirat saavat olla stopparina ja nuorin Freija ajaa takaa päin laumaa, jotta kaikki pysyvät liikkeessä. Mitä lähemmäs lampolaa tullaan, sen voimakkaammaksi aikuisten uuhien veto lampolaan tulee, koska ne tietävät, että siellä on tarjoilu odottamassa. Jopa pellossa on vielä jäljellä hieman vihreää. Tämä on kyllä todella erikoinen tammikuu. Right. Niin ja käy rauhallisesti kertomassa lampailla, että jatketaan kuitenkin taas matkaa. Freija toimittaa reippaan jarrukoiran virkaa. Freija!
Etenkin rakennusten välisissä sokkeloissa on käytännöllistä pystyä ohjailemaan lampaita koiran avulla. Lampaat on keritty muutamia viikkoja aikaisemmin, jotta ne olisivat siistejä ja lyhytvillaisia poikimisen koittaessa. Heili left! Shhh. Hyvä, odota! Freja, odota! Noin. Freja, odota! Ryhmä. Malta. Noin. Freja, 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 odot. Hyvä. Heili, odot. Walk. Ninja! Shh. Walk, walk. Odot. Hyvä, Freja. Siitä, walk, walk. Heili, odot. Heili, odot. Ninja! Mennäpä katsoa, ettei se lähtenyt auto. Hyvin! Heili, lie down. Freja, odot. Odot. Hyvä. Hyvä. Odota. Odot. Freja. Noin. Walk, walk. Shh. Walk on. Shh. Odota.
slow walk. Lie. Hale. Odot. Walk. Hale, tule right. Walk. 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 Freja, odot. Hyvä. Walk on. Lie down. Tule. Ninja, right. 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 Right back. Lampaat tarkkailevat hetken ympäristöä ja pian alkaa ruoka maistua.